Morjesta vaan kaikille. Meillä olisi pari kappaletta lahjoituksia ja mun piti mainostaa vielä sitä tai näiden jätkien YT-kanavia. Katsotaan nopeasti, mitä täällä Hutissa on tapahtunut. Big Joe Tortoni, Jumbo Joe saanut milestonein ja on komia milestone. Antti Raanta saanut Player of the Game-kortin. Tuntuu, että Antti Raantakin on aika tiukassa vireessä kyllä. Mulla oli vielä niin se yksi komppipaketti, niin avataan se vaikka ekana tuosta. Ei kauhean hyvin mennyt toi komppi, mutta no, eipä sillä nyt niin suurta merkitystä, koska ei noin palkinnot mitään ihan häppösiäkään älyttömiä ollut. Nää sentään myydä pystyy, niin kai näistä jonkun markan sitten saa. Nino Niederreiter. Tulee kyllä niin ihme jätkiä, että ei mitään hajua ole tyyliin kenestäkään näistä. Jakupovi. Joo, John Moore. Se oli siinä. Kaikki vaan tonne omaan kokoelmaan, niin mä sitten myöhemmin myyn niitä, kunhan tässä ehdin. Ja katsotaanpas tästä nytten. Sitten kumpi kortti oli kummankin lahjoitus, kun en nyt millään muista kännykästä, hän ne joutuu taas luntata. Tää 5 miljoonan lahjoitus on semmoselta kaverilta kuin NRI Peluri 65. Löytyypi YouTubesta ja mä yritän kaivaa ne linkit sitten teille tuohon deskiin, niin voitte käydä katsomassa. Ja siellä on Siip Ruukki, Auston Matthews ja 65 kolikkoa. Kiitoksia erittäin paljon NRI Peluri 65:lle. Hyväksytään se tosta, jäädään aktiivisiin. Sitten mun pitää... missä se nyt on? PlayStation Message. Elikkä tää toinen lahjoitus on tullut semmosen tai sen nimiseltä kaverilta kuin Nakke 990. Ja hänellä on myös YouTube-kanava. The Nakke nimellä löytyy. Ja tosissaan sano tossa, että vaihtopäivä on menossa, niin käykäähän katsomassa The Naken kanava. Ja siellä on Brian Little, Jason Pominville, Suomen pelipaitaa ja 88 kolikkoa. Kiitoksia molemmille sankareille. Joo, eipä tässä sen kummempia, täytyy lähteä ruokaa laittamaan. Hyvää keskiviikkopäivän jatkoa kaikille ja mennään taas myöhemmin. Morjens!